Niin, morjes ja tervetuloa taas tänne talliin. Tänään meillä onkin mielenkiintoinen jakso, kun katsotaan, että onko toi paineensäädin tuolla tokentunut. Se on tuolla aineessa nyt väli 2 vuorokautta lillunut, kylpenyt siellä, niin otetaan sieltä purkista pois ja kuivataan ja vähän putsataan ja laitetaan takaisin tänne peukeuttiin. Ja sitten meidän täytyy hiukan ilmata jarruja ja katsotaan sitten, että jos on sen verran sieltä tokentunut, että alkaisi se neste liikkumaan tuolla järjestelmässä. Ja ongelmahan nimenomaan on ollut tämä puskin puoli. Mutta ei mitään, ruvetaan hommiin ja katsotaan, että käykö meidän hyvin, pidetään sormet ristissä niin kyynärpäitä myöten. Niin ei mitään, katsotaan, että onko aine tehnyt tehtävänsä. Täällä tämä potilas on, niin nostetaan se tuolta pinseteillä nesteestä. Noin. Se näyttää ihan okolta. Eihän tää kovin kummosen oloinen mötikkä. Aika painava tää on, mutta puhaletaanpa nyt vähän paineilmaa molemmista suunnista, niin jos sekin vähän auttaa, sitten saadaan toi VD sieltä sitten pois täältä paineensäätimen sisältä. Wow! Mennäisi tulla silmille. Niin, tää alkaa nyt, sanotaanko tämmöstä rauhallista miestikin pikkusen alkaa jo nyppimään, että nyt oikeastaan koitettu kaikenlaista, on uutta ja vanhaa konstia, on koitettu letkua ja yli- ja alipainetta ja vaikka mitä, mutta ei täältä ei vaan, täältä jarrusatulasta ei vaan niinku tuu nesteitä ja mä koitin tuolla pumpullakin imeä, mutta se oikeastaan, se imi vaan ne nesteet, mitä siellä oli jäljellä, niin mä nyt luulen, että tämä paineensäädi ei täällä vaan niinku ei toimi. Ja nyt vielä viimeisenä niin oljenkortena, tai mikä oljenkorsi, mutta että ikään kuin, että saa sitten selville, että se varmasti on se vika, niin mä vaihdan noin päittäin, niin mä vaihdan tämän paineensäätimen tai vaihdan puolia ja katsotaan sitten, että rupeako täältä tulee nestettä, niin sitten mä tiedän, että se on siinä säätimessä se vika. Ja sitten ei auta muuta kuin tilata uusi tai uudet molemmille puolille. Nyt mä sain nämä paineensäätimet irti ja tämän, jota mä epäilen nyt vialliseksi, niin pistin se teipillä vielä ympäri, ettei mene sekaisin. Ja tää on sitten täältä oikealta puolelta. Tää näyttää hiukan niin joltakin kohdin paljon paremman näköiseltä, mutta kyllä nää niin ihan samalta mallilta näyttää, että ihan oikein on samanlaiset paineensäätimet molemmilla puolilla, mutta nyt mä vielä lyön ne kiinni ja katsotaan sitten, että rupeako kulkemaan toi neste tuolla toisella puolella. No niin, nyt oikein hikipukkaa otsalle, en edes viittinyt kuvata enää äskistä operaatio, eli nyt oli vaihdoin puolet noille säätimille ja niin kuin kohta huomaatte, niin kyllä se vika nyt löytyy. Joo, eli täältä nyt näkee selvästi, että täällähän on letkun täydeltä jo tätä nestettä, eli muutaman kerran kun tuolta polkasi, niin nesteet lähti liikkeelle. Nyt on niinku 100% varmuus se, että se vika on tuossa pahuksen säätimessä, ja tämä tulee nyt tarkoittamaan muutamia juttuja, mutta siitä hetken päästä. No niin, ja mitä asioita tuo äsken neste tulee tarkoittaa, niin se tarkoittaa ainakin sitä, että yksi, nyt 15 päivä, mihin mennessä tuo auto piti tuo pösö katsastaa, niin ei keretä. Sitten se tarkoittaa sitä, että mun pitää ostaa 2 uutta paineensäädintä, A60, eli vähintäänkin 120, taas kohta köyhempi. Ja sitten harmittaa se, että kun olisi tämänkin taas tajunnut, niin ei olisi tarvinnutko heti vaan tilata noin säätimet ja sitten vaihtaa, heittää alle. Mutta kun ei tämä auto ole niin kuin aikaisemmin näitä jarruja oirehtinut, niin eihän mä tajunnut, että
tuommoinenkin vika siellä voi olla, mutta nyt sitten paljastukin, että se on ilmeisesti aika yleinen ongelma. Niin ei auta muuta kuin nyt tilata osat ja vaihtaa ja sitten kiltisti mennä vähän myöhässä sinne katsastukseen, että ei ole ensimmäinen kerta. No niin, kiitos taas kaikille, että katsoitte tämänkin videon. Ja nyt hei, tosi paljon kiitoksia. Nyt alkaa pöhinää kanavalla tapahtuu, eli kahdessa päivässä niin melkein 200 katselukertaa, niin nyt se alkaa pikkuhiljaa kiihtyä. Niin kiitoksia, että olette tykännyt ja kommentoinut, niin toivoisin, että entistä enemmän kommentoisitte, antaisitte palautetta, että minkälaisia videoja haluaisitte ja pistäkää peukkua ylös tai alaspäin. Ja muistakaa tilata, jos ette ole tilannut, ja sitten sitä tilapainikkeen vierestä, niin laittakaa vielä kello päälle, niin saatte sitten aina tiedon, kun uusi video tulee. Ja muistakaa hei, Instagram, Hans_Soolo, sielläkin on mennyt maaginen 100 seuraajan raja jo rikki, ja nyt taitaa olla kohta 120, niin sekin alkaa pikkuhiljaa siellä vauhti kiihtyy. Semmoinen ajatus mulla on, että mä joku verta koitan semmoisen spesiaalijakson, että mä vedän ihan enkuksi. Enkuksi, niin katsotaan sitten, että paljon sille videolle mä aletaan saada katselukertoja. Mutta hei, tää oli tässä. Viikonloppuna olisi Joutsassa rallit. Ja ajattelin, että sinne voisi mennä kattoon ja voisi katsoa sitten, että minkälaista videoa saa tuolla ulkoilmassa tehtyä. Toki oma auto ei ole siellä viivalla, mutta sitten voisi mennä ihailla muitten autoja. Mutta hei, tää oli tässä, niin nyt mä menen tilailemaan varaosia, niin palataan ensi kertaan. Moido!